Tervetuloa taas kaikille. Minä olen Game. Tänään otamme aiheeksi, kun meillä ei ole vielä oikein tilaaja, mutta jos sattuu jostain syystä eksymätään kanavaa ja toivoisimme, että saisimme lisää porukkaa pelaamaan suomalaiset pelaajat kanavalta. Sillä Deli on aika usein vähän kiireinen, näköhän aina oikein pelata. Tarvitsisin, no täälläkin minä kuvaan ja tarvitsisin jonkin kaverin pelaamaan ja kuvaamaan kanssani. Voitte laittaa viesti kommentteihin, haluatteko tulla vaiko ette. Mahdollisimman moni voi tänne päästä. Mahdollisimman moni yhteisöni kuin 3. Voitte ottaa meihin yhteyttä minun Steam-käyttäjäni Game Girasy. No niin, nähdään ensi videon parissa.